Moro! Mä oon Teren Sammanlahti ja joulun kunniaksi tässä tulee mun totuudenmukaiset että ehdottoman oikeat mielipiteet eduskunnan joululahjan rahoista. Nimittäin Männä viikolla eduskunta jako perinteisen tyylinsä joululahjan rahat tai niin sanotut joululahjarahat, 50 miljoonaa euroa tänä vuonna 172 kohteeseen. Ja olinhan minäkin siellä, tietysti niin kunnon hallituspuolueen kansanedustajan kuuluu, mutta ää, olen tätä asiaa aikaisemminkin ää, tota, kritisoinut. Tässä on Sipilän hallituskaudelta video, jossa perkailen näitä ää, asioita läpi. Ää, silloin oli eri ihmiset puikoissa ja ää, joululahjarahat meni tietenkin eri paikkoihin, koska perinteisesti ää, tota, hallituspuolueet yleensä ottain ottaen päättää, mihin nämä joululahjarahat menee. Ja mä haluan tähän alkuun heti sanoa, että tämä koko termi joululahjaraha on sinällään täysin harhaanjohtava, että ei kyse ole mistään joululahjarahoista. Ei näitä ole löydetty mistään takataskusta tai ei isi ole säästänyt näitä erillisille tilille tai ei näitä ole löydetty mistään joulupuun alta, vaan kyllä nämä on niitä ihan samoja veronmaksajien rahoja ja kaikki muutkin valtion ja, julkisen sektorin menot. Mutta siinä mielessä tämä, koko joululahjaraha terminä on propagandistinen ja vetää yleisöä väärään suuntaan ajattelemaan, että nämä ei olisi välttämättä mistään pois. Mutta totta kai ne on. Ja kokonaan toinen asia on tietenkin se, että aina kulloinkin vallassa oleva hallitusklikki niin sanelee aika pitkälti sen, että mihin nämä rahat menee. Iltasanomat oli tehnyt hyvän koosteen näistä ja Nämä kaikki asiat tai te kohteet ei sinällään ole välttämättä huonoja, mä en sano sitä, mutta mä haluan kritisoida tätä mekanismia. Mutta jos käydään nyt näitä kohteita esimerkiksi, niin täällä on ihmisoikeusliitto, rauhantyöjärjestöt, jotka on perinteisesti Suomessa ollut joko venäjäapologisteja tai kommunisteja. On pakolaisneuvontaa, naisten linjaa, ihmiskaupan uhreja, puolustusministeriöllä on lentosotaharjoitukset, veteraanien kuntoutus. Osa, niin kuin sanottua, ihan hyviä asioita, mutta sitten on paljon tämmöisiä, sanotaan, että bulvanijärjestöjä ja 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 tota, ehkäpä eri kansanedustajien omiin piireihin tai, tai kotikuntiin ää, meneviä asioita. Tai, tai, no joo, eturyhmäjärjestöille, on Karjalan liitto käsi- ja taideteollisuusliitto, kriittinen korkeakoulu. Sitten on täällä esimerkiksi 100 tonnia museovirastolle. Voidaan kysyä, että miksi tämmöinen UNESCO-maailmanperintöluettelon valmistelu ei ole museoviraston omassa budjetissa, vaan miksi se pitää antaa täältä ulkoa käsin on taidetestaajatoimintaa, toimintaa, sanataideopetuksen seura rytä ja niin edespäin ja niin edespäin. Sitten on näitä tosiaan, niin kuin sanon, näitä kuntiin ja, ja tota, eri kansanedustajien ehkä lähipiiriin satavia juttuja lisää. On Suomussalmi, tota, tapahtumaa, Saimaan virkistysalueyhdistys, Täällä on hirvittävä määrä puutarhaliitto, maitoyrittäjät, Suomen hevostietokeskus, paliskuntain yhdistys ja skibiskabadi, saamelaiskielet, ruoka-akatemia, arktiset aromit ja miljoona, miljoona muuta. Ja tietenkin äh, sitten tuota, kaikkien noluontoliittoa, BirdLife ja äh, miljoona asiaa. Ja sitten on tietenkin nämä tuota, liikenne- ja viestintäministeriön alaiset tuota, tiehankkeet, jotka, jotka tuota, vie aivan valtavan summan. Ja nämä on en tiedä, kenen nämä, nämä tuota, tänne laittamia on, mutta, mutta mä ajattelen sillä tavalla, että jos meillä liikenne- ja viestintäministeriö yhteistyössä tuota, infratekniikan kanssa tekee arviointia siitä, että mitkä tuota, väylät täytyy missäkin vaiheessa Korjata, niin ehkäpä meidän on syytä pysyttäytyä siinä listassa sen sijaan, että meillä on tämmöinen täysin politisoitunut lista, jossa sitten kullonkin kenen tahansa mökkitielle tai, tai tuota, kotimatkalle tai, tai tuota, anoppilareissun varrelta tai mitä tahansa, niin ne, ne tietysti korjataan tämmöisellä NS-ekstra-rahalla, niin josta me sitten leikitään, että se ei, se ei ole mitään ylimääräistä tai, tai mitään tuota, veromakseen rahaa. Mutta niinkö. Mä haluan vaan alleviivata tässä nyt, että tämä koko homma ei aluksikaan näytä läpinäkyvältä ja mä ymmärrän, miksi kansalaiset saattaa ajatella, että no täällä on vaan kansanedustajat jakelee keskenään rahoja itselleen läheisiin asioihin, koska siltähän tämä näyttää ja siltä tämä itse asiassa on ollutkin, kuten olen aikaisemminkin tuota, asian kantaa ottanut. Sen takia tämä ei näytä läpinäkyvältä, vaan tämä näyttää enemmänkin tämmöiseltä laillistelulta korruptiolta. Ja toisekseen niin, niin totta, voidaan kyse, kyseenalaistaa sitä, että, et onko näiden rahojen saajat lopulta, niin, niin onko se edes oikein? Onko Min ihmeeseen esimerkiksi vapaa-ajattelijan liitto tai kirkko lähellä olevat tahot tarvitsee. Kyllä uskonnon ja ideologiat, niin niiden pitäisi pyrkiä toimimaan mahdollisimman pitkälle ilman veronmaksajien rahoja. Sama homma on naisjärjestöillä ja käsi- ja, ja kaikki muut. Meidän kansalaisjärjestö on korruptoitu julkisella rahalla. Ei meillä oikeastaan edes ole semmoista perinteistä vapaata kansalaisjärjestökenttää. Ja, ja tuota, kansalaisyhteiskuntaa niin normaaleissa vapaassa länsimaassa on vaan, tämä on tämmöinen vähän niin neukkulainen perintö, jossa, jossa valtiovalta sitten jakaa poliitikkojen kavereille ja lähellä oleville yhdistyksille rahaa, jotta heidän vaikutusvalta yhteiskunnassa kasvaa. Mutta mielenkiintoisena nyanssina on se, että kun tästä on keskusteltu Anteeksi, muuten unohtu sa sanoa, että et, et yhtenä merkkinä tuosta aikaisemmasta niin oli esimerkiksi päivänä sen puolisojärjestö, ää, joka on sitten ää, kytköksissä kristi- konservatiivikristittyihin ja muihin. Mutta kun näitä, niinku, on joka vuosi, on sama laulu, niin, niin, olinkin tulossa siis siihen, että Mä en tunne yhtään ainutta kansanedustajaa, en jututtanut tuossa ennen joulutauolle jäämistä tai istuntotauolle jäämistä, joka tämmöistä perinnettä haluaisi jatkaa. Ja sen takia Mä ajattelinkin, että no tämä nyt voitaisiin oikeastaan ajattaa koko perinne alas, koska tämä on hirvittävän kallis veromakseille ja ei tuota meidän yhteiskunnalle mitään hyötyä. Eli sen sijaan, että me jaetaan jotain muka joululahjarahoja tonne kansalaisjärjestökentälle, jotka on lähellä poliitikkoja, niin jos me annettaisiin, tuota, tai purettaisiin tämä koko himmeli ja annettaisiin ne joululahjarahat veromaksajille. Heidän itse, itsellään ja lompakossaan pidettäväksi. Se olisi kaikista paras juttu ja aionkin tehdä tässä tulevien vuosien aikana töitä, että tästä sinällään turhasta ja ehkäpä veronmaksajille jopa haitallisesta perinteestä päästäs eroon. Mutta sen pidemmittä puhetta, olkoon tämä joululupaukseni ja lupaukseni seuraavalle vuodelle teille kaikille. Mä toivotan loistavaa joulua ja hyvää uutta vuotta. Palataan piakkoja asialle. Se on moro.